aika moni haluaisi päästä sinne just tolla tavalla, että käsittääkseni sen kautta, että olitte niin kuin paras työpaikka, niin pääsitte sinne. Miltä se tuntui? Siis ensinnäkin mä en ole ihan varma tänäkään päivänä, että mistä se johtuu, että me saatiin linnanjuhlakutsu, mutta se on vaan niin kuin ollut meidän semmoinen niin kuin pyhä epäily, kun se tapahtui silloin samana vuonna. No ensinnäkin niin mun kollega soitti, siinä oli semmoista draamaa mukana, kun postinumero oli väärä ja se tuli todella myöhään se kutsu. Ja sit se tuli vielä meidän toimistolle ja mun kollega soitti, että hei, sulle on tullut nyt sen näköinen kirje, että nyt voin vaan aavistaa, että mitä voi olla kyseessä, tuota penkkialle saanko aukasta. No se aukasi ja sit se kertoi ja mä luulin, että se on ihan kusetta, koska meillä on aika paljon läppää organisaatiossa ja tehdään kaikkia källejä. Mutta ei se ollutkaan. Mä että laita kuvaa, että en oikeasti usko. Ja sitten mä että no nyt kun kestää, niin nyt ne varmaan editoi siellä oikeasti jotakin kuvaa. Ja mutta ei, kyllä se oli ihan oikea kutsu. Ja siis ihan mieletön niin kuin fiilis. Ja ihan ekana mulla tuli se ajatus, niin kuin, että hei, että mä en voi niin kuin mennä tänne itse. Että, niin kuin, että mä haluan arpoa tänne. Mä aika paljon, jos mä oon saanut vaikka lahjarahaa joskus jostain kisoista tai palkinnoista, niin mä oon monesti jakanut ne sitten niin kuin joko alalla opiskelleille mun säätiön kautta, tai sitten niin kuin ihan suoraan meidän organisaatiossa, niin mulla tuli semmoinen fiilis, että hei, että kenet otan mukaan tai kenelle annan niin kuin tämän niin kuin mahkun päästä sinne, tai miten niin kuin tässä toimitaan. No aika nopeasti selvisi, että sitä ei voi niin kuin siirtää, eli sinne niin kuin, ne on nimellä kutsutut, myös mun puoliso oli nimellä kutsuttu, niin en voinut ottaa ketään muuta mukaan. Niin, ei siinä, ruvettiin vähän järjestelemään, miettimään sit pukujuttuja ja muuta, se oli kyllä aika niin kuin, muistan ikuisesti sen päivän.